on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äiti possu. Ja tässä on isä possu. Pipsi possu. Lapsen vahdit. Äiti possu ja isä possu lähtevät ulos viettämään iltaa. Mummi possu ja ukki possu vahtivat lapsia. Mummi possu, ukki possu. Ummi asu, äpä asu. Tervehdys, pikkuiset. Tervehdys. Pipsa, Jyri, sänkyyn ja sassiin. Hyvää yötä, isin pikkupossut. Hyvää yötä, kauniita unia. Hyvää yötä, äiti. Hyvää yötä, isä. Onpa kilttejä lapsia. Pankaa nyt silmät kiinni. Pannaan, äiti. Kuuliaisia. Äiti possu ja isä possu lähtevät. Pipsa ja Jyri osaavat totella. Äiti possu käski sänkyyn ja siellä he nukkuvat jo. Lapsen vahdeilla on loko isää. Jyri, Jyri, nukutko sinä? Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsaa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummi possu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te Kotvasen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi persian keltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Ukkipossu, leikitäänkö sitä leikkiä, jossa viskelet meitä ja otat kiinni? Hyvä on, vain yhden kerran kumpaakin. Ui! Onpa sinusta tullut painava tyttö. Nyt on Jyrin vuoro. Ui! Minun vuoro. Ui! Ukkipossu taitaa kyllä olla vähän väsynyt. Mummi possu, minulla välähti. Leikitään hippaa. Sippa, ota kiinni, jos saa. Siellä on kiinni, saa. Äiti possu ja isä possu palaavat kotiin. Toivottavasti meidän pikkupossut nukkuvat. Huhu, onko ketään kotona? Pikkupossut nukkuvat. Ja isot possut myös. Balettitunti. Pipsa tulee ensimmäiselle balettitunnilleen. Opettajana toimii rouva Gaselli. Tervehdys. Sinä olet sit Pipsa-tyttö. Minä
Olen rouva Gazelli. Päivää, rouva. Sinä olet suloinen. Minä toivotan sinut tervetulleeksi ensimmäiselle balettitunnille. Haen sinut tunnin jälkeen. Hei sitten. Pidä hauskaa. Tässä ovat Vipsan ystävät. Kaisakissa, Kerkkokoira, Rebekkakani, Pendroponi ja Lottalammas. Lapset, huomatkaa, että meillä on uusi oppilas, Pipsapossu. Voit kirmata ystävien luokse. Heikon keikon. Terveys. Lapset, nyt teidän demi plie. Demi plie. Sitten pikkuhyppy. Petit jeté. Mahdollisimman sulokkaasti. Petit jeté. Sulokkaasti. Petit jeté. Sulokkaasti. Pipsa viihtyy balettitunnilla. Käätöset ylös. Kuvitelkaa, että olette kauniita joutsenia. Millä tavalla joutsenet mahtavat äänellä? Hoho. Mahdollisimman sulokkaasti. Pipsa pitää baletista. Kaikki pitävät baletista. Äiti, me tanssittiin kuin joutsenet. Pipsa pärjäsi erinomaisesti. Tein pikkuhypön ja tanssin sulokkaasti. Vallan mainiota. Saanko minä näyttää, mitä minä olen oppinut? Eiköhän mennä kotiin. Sitten voit näyttää isäpossulle ja Jyrille ja minulle. Hei sitten. Pipsa ja äitipossu tulivat kotiin. Isä, Jyri, minä näytän kuinka balettia tanssitaan. Onko se vaikeaa? Minulle se oli helppoa. Mutta Jyri, sinä ja äiti joudutte vaikeuksiin. Ensin tarvitaan musiikkia. Hyvä. Nyt te kolme, Jyri, äiti ja isä, tulette balettikouluun. Rouva Gazelli puhui hassuja, mutta te voitte vain taivuttaa polvia ja hypellä. Ahaa, se petit jeté. Isä, puhut sinäkin hassuja. Hoho, äiti ja minäkin olemme tanssineet balettia. Ole varovainen, isäpossu. Hoho, suosikkimme oli pas de deux. Hoplaa! Oi. Tämän kohdan minä muistin väärin. Hassu, isäpossu. Hohoho, taitaa olla paras jättää baletti Pipsalle. Niin, minähän olen siinä paras. Minä olen kaunis joutsen. Ukkonen. On kaunis aurinkoinen päivä. Pipsa ja Jyri ovat huviretkellä. Nallen kupissa on nyt mehua. Kuinka sanotaan? Kiitos paljon, Pipsa. Ole hyvä vain, Nalle. Seuraavana on vuorossa herra Dinosaurus. Kuinkas nyt sanotaan? Ole hyvä vain, herra Dinosaurus. Maistuuko teille kummallekaan pikkuleipä? Meillä ei ole nälkä, joten Pipsa ja Jyri saavat syödä loput pikkuleivät.
Kiitos, Nalle. Mikä tuo outo ääni oli? Pipsa, Jyri, tulkaa pian sisälle. Äiti, kuului iso jyrähdys. Ukkonen jyrisi. Kohta tulee vettä kuin saavista kaatamalla. Äkkiä sisälle ennen kuin kastutaan. Hoho, turha huoli. Saadaan vielä odottaa sateen tuloa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Dinosauru! Hyvä. Herra dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan! Se kastuu! Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isäpossua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isäpossu. Kuivatan sinutkin. Kas noin, isäpossu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Lattia kastuu. Voi sentään. Mikä neuvoksi, isäpossu? Turha huoli. Isäpossu keksi laittaa lattialle sangon. Oiva keksintö, isäpossu. Helppo homma. Pian. Hakekaa lisää vesiastioita. Oiva keksintö. Helppo homma. Äiti, ukkonen jyrisee kovaa. Ei syytä huoleen. Turvassa ollaan. Lasketaan salamien ja jyrähdyksien väli. Mitä pitempään lasketaan, sitä kauempana ukkonen on. 1, 2, 3. Päästiin 3. 1, 2, 3, 4, 5. Päästiin 5. Ukkonen on menossa pois. Ukon ilma on ohi. Hurraa! Aatosateesta on jäänyt puutarhaan monta kuralätäkköä. Pipsa loikkasi oitis kuralätäkköön. Kaikki loikkasivat kuralätäkköön. Ukon ilmat ovat kivoja. Ne jättävät kuralätäköitä. Lits, lats, lats, lits. Thank you.